tästä tulee 2 lautasta. Tästä 2 lautaa ja 2 lautasta. Niin. Sitten maitoliimaa tähän väliin. Nämä väliaikaisesti liimataan nämä eriväriset puut päällekkäin maitoliimalla sen takia, että se on helppo sitten irrottaa. Sitten tästä tämä laitetaan tähän päälle, näin. Se pysyisikö ne, ei nyt oikein ole niinku suurin piirtein käsivaralta ihan tähän ensimmäiset sahauslinjat. Hahmottelen ja sitten piirrän ja numeroin ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tässä on nyt tarkoitus sahata. Sahaan ensin pyöreäksi nämä molemmat laudat ja sitten kun on nämä virrokset tässä, niin sitten sahaan niiden mukaan. Molemmat laudat menee yhtä aikaa. Nyt sitten alkaa tämä näiden kappaleiden teko. Siinä on Suikalle 2 nyt sitten. Tällä lailla mä tässä sitten Suikalla siinä on 3, 4, 5, 6, 7 on vierinä tullut 1 ja 2. Tällä lailla ne sahaan sitten tästä ilman. Sitten alkaa teippaus. Teipataan kiinni. Täytyisi pysyä just siinä paikassa, mihin on tarkoitettu. Nyt kun seuraavasti sahataan näin päin, niin teippaan ton alapuolen ihan täyteen, eli teippaan sen ihan lävitse. Sitä varten, että ei tarvitse etsiä lattialle niitä palasia. Nyt se on tällä lailla tää hommeli ja nyt niin kuin huomaat, niin hyvin pysyy köntti kasassa. No nyt kun ne on teipattu, niin nyt suunnittelen taas mitenkä suorittaisin nämä toisen puolen sahaukset. Täytyisi yrittää tehdä sillä lailla, että nuo palaset olisi mukavan näköisiä. Tarkoitus olisi, ettei olisi samannäköistä kappaletta siellä. Nyt nämä olisi numeroitava sitten nämä Suikalle. Tämä on 1, 2, 3, 4. Nyt on sahattu toisinpäin, näin päin ja nyt sahaan näin päin ne palaset tästä.
toi. No, se alkaa näin, että tuosta ykköskappale tohon ja kakkoskappale tohon noin, se on samoin päin tulisi olemaan. Ja sitten otetaan tästä teipistä irti tämä ja sitten tämä tänne. No. Ja sitten tästä tämä vai tähän. Sitten tämä kappale tulisi tähän. Näin ja sitten tämä kappale tänne. Näin. Tällä lailla mennään sitten. Otetaan täältä tämä osa 2 esille. Teippi pitää ne kiinni. Piti sahatessa kiinni ja maitoliimalla liimattuna, niin ne lähtee noin helposti sitten irti. Näillä renkaalla kiristän sen sitten ja ne on tuossa nyt väliaikaisesti löysällä tossa. No niin, ja nyt on sitten viimeinen kappale tässä menossa. Viimeinen suikale. Ensin teipistä irti se ja sitten liimasta irti ja sitten laitetaan se tuohon noin. Viimeinen palanen siihen ja viimeinen palanen tänne. Tämmöisellä akkupuralla ja tämmöisellä isolla renkaalla voi esipuristaa kappaleet paikalleen, näkee siinä, että onko siinä jotain villippiä. Ensimmäiseksi mä aukasen tämä sen jälkeen sitten alkaakin liimausvaihe ja se on tarkkaa se liimausvaihe. Siinä täytyy olla tarkkana, muuten palat ei asetu paikoilleen. Sitten vaan liimaa palaseen ja sinne renkaan sisään. Ja tiukkaan puristelun esipuristus nyt sitten ihan käsillä siihen ja rengas on tiellä tuossa liimaushommassa, se on viisaan ottaa pois ja tehdä vähän tilaa. Sitten seuraava palanen siihen liimaa ja paikoilleen. Tässä täytyy nyt tässä vaiheessa katsella, että nämä tulee kohdakkain. Tämä on tärkein tämä linja tässä. No niin, nyt siinä on ykköslinja liimattu ja nyt otetaan kakkonen tosta työn alle. Katsotaan mitäs kello on, kun mä aloitan tän yhden kappaleen liimauksen. Se on nyt 25 vaille 11. Liimaan aina tämän linjan tästä kerrallaan. Tärkeintä on, että liimaa tulee tarpeeksi. Sahauslinjasta täytyy pitää kiinni, että palas tulee tarkkaan samalle paikalle, missä ne on. Se on ensimmäinen sahauslinja, mikä on nyt itsestä poispäin, toimii rajana. Se linja täytyy olla hyvä, siellä ei saa olla hammastuksia. No, nyt on kello 25 yli, että tässä on kulunut aikaa kulunut jonkun verran. Noin. Ja sitten pitäisi saada ne paikalle. Niin, nyt se pitäisi olla sitten liimattu.
Kun ollaan liimannut, niin puristan ne tällä lailla nämä levyt yhteen puristimen kahden varaderin ja pitäisi levy olla suora, ettei se sorvissa sitten heittele pahemmin. No nyt kun liimaukset on suoritettu ja sorviin pitäisi saada tää kiekko kiinni, niin mä kiinnitän sen tällaisella kuuma liima pistoolilla. Joo, hyvä, joo. Tämmöisellä Danish Oililla mä sitten käsittelen sitä. Kuivunut ja sitten kierroksia lisää. No siinä on nyt ensimmäinen kiillotus Nyt irrotetaan tämä kuumaliimalla liimattu kappale täältä takaa pois. Vielä molemmat puolet käsitettävä uudestaan. Välillä teräsvillalla pyyhkäsen kevyesti ja sitten uudestaan uusi kerros Danish Oilia ja kiillotus ja sitten se onkin valmis. No antaa se nyt pyöriä siinä vähän aikaa. Ei tule valumia kun se pyörii. Pyyhkitään liiat pois taas, ettei roisku. No nyt tää on valmis. Tää on pohjapuoli tässä ja tämä on tää